Otanne pikkusen pärnä. Otanne vähän sen. En yhtään. Mä sain pärnä. Mut jos otat ton 50, niin saaks mä tästä takas jotain? No tästähän tää tulee. Mut tässä mulla on pärnä. Pistä pärnä taskuus. Mä tykkään pärnästä. Noni. Anna se toiseen käteen. Ei pärnälle. No, tää. Otanko sä se toiseen käteen se pärnä ja... Okei, oota. Noni. No niin, tästä tulee näin ja... Näin.